tänään me kuvataan puututoriaali, eikö siis puun kivemmin tutoriaali. Ensin löydä joku tukeva oksa. Mikä ei ainakaan katkee silloin 70 kiloa sen päällä. Laita oksa. Ja ota oksa. Mene joku oksan päälle. Ja ota jostain oksasta kiinni. Oot. Nyt laita jalka johonkin oksaan. Niin. Ja laita jalka johonkin puun rakoon ja sitten toinen jalka taas. Ja sitten Ja säännöt lukee tämän videon nimessä. Ei saa haukkua. ja sitten taas laita jalka, käsi, jumi jalka. Ja sitten pitää vetää tämmöisestä oksasta. Nähdään sulle myös vähän muitakin tutoriaaleja tässä videossa. Ei oo pelkkä puukiiven tutoriaali. Ja me näytetään joku toinen. Et niin. Mä oon mun kaveria. No niin. Tuosta tuisi. Ja nyt on, mikä toi oli, rappusin kävi tutoriaali. Ensin laita jalka, toinen jalka, kolmas jalka, neljäs jalka. Sille kokonaan. Niin. Tohon. Sitten alas. Tohon. Ja tohon. No niin, ja mä sanon, että mä näytän vielä lisääkin tutoriaalia, niin